Niin Aino kanssa Finlandia hiihto on tuossa nurkan takana ja kevään mittaa muitakin massahiihtotapahtumia. Mitkä on sun tämmöiset vinkit tämmöiseen pitempään kilpailuun? Lähdetään nyt vaikka sitten varustepuolelta liikkeelle. No toki olisi suotavaa, että on hankittu kohtuullisen hyvät välineet, että ei tarvitse ehkä ihan niitä huippukilpaisuuksia hommata, mutta sellaiset kohtuu hyvät ja tietysti asiantunteva myyjä, joka valitsee sulle just niin kun oikeanlaiset, niin sitten siihen suoritukseen huomattavasti mukavampi lähtee. Sitten toki vaatetuspuolella, että sulla on kunnon alusvaatekerrastot sinne, että se kosteus siirtyy sitten iholta poispäin, että se on se koko suoritus miellyttävä sitten suorittaa, että oli se keli sitten plussan puolella tai pakkasen puolella, niin tärkeä on saada se kosteus liikkumaan sitten iholta poispäin, että sellaista kerrospukeutumista suosittelen siihen ja eipä siinä tietenkin mikä on tärkeää, niin olisi käynyt sitten vähän treenailemassakin ennen sitä, että ettei lähde sitten ihan kylmiltään ryykäsemään sitä pidemmän matkan kisaa, että toki se on tärkeää. Ja sitten jos mietitään vähän tällaista ravintopuolta ja muuta, niin toki siihenkin on hyvä valmistautua etukäteen, että hieman kokeilla jo lenkillä, kun käy hiihtelemässä, niin niitä tuotteita, että ne sopii itselle ja ei mene sitten siinä just ennen H-hetkeä maha sekaisin, että tällaista kannattaa vähän harjoitella sitten. Ja toki sitten siinä muutamia päiviä aikaisemmin, niin vähän sitä omaa ruokavaliota vähän miettiä, että hieman hiilihydraattipitoisempaa ruokaa ja toki sitten vähän tankata sitten muutakin ihan urheilujuomia, että muun muassa itse olen käyttänyt Nordforsin tällaista extreme-urheilujuomaa, missä on hieman enemmän suoloja ja että vältytään näitä krampeilta ja toki heidän tällaista endurance-palautusjuomaa, että niitä kun jonkun verran siinä ohjeistuksen mukaan nauttii, niin varmasti sitten siitä omasta massahiihtotapahtumasta, niin siitä tulee sellainen miellyttävä kokemus ja että haluaa sitten ottaa osaa jo joku toinenkin kerta, että näin kun varustautuu huolella ja hieman miettii ja etsii ne oikeat välineet ja urheilujuomat siihen itselle, niin varmasti siitä kokemuksesta tulee mukava. Niin, aina on puhuttu siitä tankkaamisesta justi ja ihmiset miettii, että pitääkö nyt syödä koko viikko ennen viikonlopun koitosta, niin perunoita tai pastaa järkyttäviä määriä, mutta nythän tämä on tehty aika helpoksi justiin niin kuin mainitsit enduransen, että siinä on paljon hiilihydraatteja, se on helppo, sekoitetaan 1,5 desiä jauhetta, vaikka litraa vettä, se imeytyy silloin tämä neste helposti, vaikka siinä ihan kisa-aamuna vielä tankkaukseen, niin ei paljon helpompaa oikeastaan voi enää olla. No joo, toki että se, että itse käytän juuri näin, että mieluummin sen tankkauksen, että sitä normaaliruokavalioa en juurikaan muuta, mutta sitten just muutama päivä, pari kolme päivää ennen, niin alkaa noita urheilujuomia nauttimaan justiinsa nesteenä just tätä endurance-palautusjuomaa ja sitten sitä extreme nesteytysjuomaa, niin silloin se kroppa, koska sitä hikoilua tulee paljon, niin sitä nestettä pitää olla siellä kropassa oikeassa muodossa ja sellaisessa hyvin imeytyvässä muodossa, niin silloin se ei haittaa, vaikka siinä tulee hikoiltua. Ja toki juuri silloin vielä sen kisapäivän aamuna, niin silloin vielä vähän näitä tankkailee reilummin, niin ihan varmasti se tulee riittämään. Ja toki matkan varrella, että voi itselle tehdä omaa juomavyöhön just näitä tuttuja, mitä on niin kuin siinä tankkailu edellisenä päivinä, tai sitten tietysti niiltä mehuasemilta saa myös, mutta jos nyt haluaa oikein varman päälle, niin ottaa ne omat juomat sitten siihen kisaan mukaan, niin ei maha ainakaan mene sekaisin. Niin ja varsinkin jos on niin kuin lähinnä kuntoilufiiliksellä niin kuin liikkeellä, ettei tapella siitä podiumpaikasta, niin aika on varmasti nauttia siitä juomavyöstä omia
juomia. Ja kun tästä ekstriimistä nyt ollaan puhuttu paljon, niin tämän taikahan on oikeastaan se, että siinä on paljon sitä suolaa ja natriumia, mitä sitten taas hikoillessa poistuu. Ja jos ei näitä vajeita niin kuin tankata takaisin, niin silloin niitä kramppeja tulee ja alkaa ne viimeiset 15 kilsaa olemaan niin kuin tuskaa. Että sehän se jutun juoni siinä on. Joo, juuri näin, että se, että vältytään niiltä krampeilta, että sitten jos niitä kramppeja alkaa iskemään, niin se on kyllä aika epämiellyttävää, tekee siitä loppumatkasta kyllä todella tuskaisen, että parempi varautua juuri näin, että sitten mitään sen kummempia muita ylimääräisiä tuotteita ei siinä tarvita, että Extreme on siitä kyllä hyvä tuote, että se on juuri tällainen hyvin mineraalipitoinen ja näin sitten vältytään niitä krampeilta. Mites kisan jälkeen sitten? Nopea palautuminen tietenkin on aina parempi kuin hidas. Miten se hoidetaan? Ei varmaan marssita heti tuohon lähipubiin ottamaan muutamaa pitkää, niin kuin jos puhutaan tämmöisistä ihan fiilistelijöistä näin, vaan parempiakin keinoja on. No toki palautusjuomaa, että sitä endurance-palautusjuomaa voi ottaa ja toki vielä voi lisäksi ottaa myös sitä Extreme urheilujuomaakin, koska ne varastot on varmasti tyhjentynyt ja sitten, että ei se ole kiva seuraavanakaan yönä herätä sitten siihen, että joku pohje siellä kramppaa, niin kyllä vielä sen jälkeenkin kannattaa vielä jatkaa vähän näiden urheilujuomien nauttimista.